Seppo meni tommosia puhumaan. Joo, eipä tainnut ihan tajuta, että missä mennään. No tulipahan ainakin ilmasta mainosaikaa kaupalle. Hei, Pavio sitä ääntä. Joo, se sanoo kaiken oleellisen. Pane nyt sitä ääntä siihen. Meni jo. Että Onnikin joutui telkkariin. Eli näin varmasti on antanut lupaa tollaseen. Ajatteli, jos Onni isä näki ton. Tajuskohan se edes, että tossa on mun vauva. Elinahan ei kai ole edes kertonut sille miehelle, että sillä on lapsi. Onneksi Ossi on nyt Elina elämässä. Miten niin? Tarvittehan tollanen pikkainen poika miehen mallin. Ossista? No vaikka Ossista, kun ei sillä Raukalla kerran isä ole. Onhan sillä Seppo ja Kari, mutta... On sillä. Ai isä vai? No tietysti on. Jostainhan se lapsi on alkunsa saanut. Mutta ei sitä miestä näillä majoin näkynyt. Vai onko muka? On. Ai. Joo, mä oon isä. No voinko selittää? Kiltti, äläkä sano mitään. Anna nyt vaan olla.